San Fransokin on tekninen korkeakoulu. Miksi me ajetaan sun nörttiopistoon? Matsi on tuolla! Mä haen yhden jutun. Meneekö tässä pitkään? Ei tässä mene kuin sekunti. Rela nyt vaan. Ja pääset näkemään mun labrankin. Ai kiva! Mä näen sun nörttilabran. Wow! Sähkömagneetit renkaissa. Hei! Kuka sä oot? Mä oon... Gogo! Tää on mun veli, Hiro. Tervetuloa nörttilabraan. Joo. En oo ennen nähnyt sähkömagneetteja polkupyörässä. Kitka vähenee, vauhti kasvaa, mut ei tarpeeksi. Vielä. Hei, seis! Älä liiku! Viivan taakse, kiitos! Moi wasabi! Tää on mun veli, Hiro. No moi, Hiro. Ootas, kun näet tän. Koppi! Wow. Laser indusoituu plasmaa. Näin on. Plus vähän magneettikenttää ympärillä tarkkuuden vuoksi. Wow. Ja vissiin muutenkin tarkka mies. Mulla on systeemi. Paikkansa kaikille. Ja kaikki on paikalla. Itti! Ei, et sä voi! Anarkisti! Pitää olla yhteiset pelisäännöt! Anteeksi! Voi saltaa! Tadashi! Ja voi että! Sä oot varmaan Hiro! Sun veli puhuu susta koko ajan! Hyvä kun tulit. Katos tätä! Aikakentti Wolframi Carbidia. 300 kiloa! Tule! Ootas kun näet tän? Ripaus perkloorihappoa, loraus kobolttia, aavistus vetyperoksidia. Sitten kuumennetaan 500 kelviniin ja... Tadaa! Eiks oo upee? Tosi pinkki. Joo, ootas tätä. Wow! No todellakin! Kemiallinen haurastuttaja. Ei paha, Honey Lemon. Honey Lemon? Go, wasabi. Se oli muuten yksi ainoa kerta, kun multa tippui wasabia painalle. Yksi kerta! Fred keksi kaikki nämä lempinimet. Kuka Fred? Tää jäbä tässä. Älä pelkää. Tää on vaan puku. Mulla on myös naama ja vartalo. Mä oon Fred. Päivisin koulun maskotti, mut öisin. Yhä koulun maskotti. Ja opiskelet mitä? Ei, en mä opiskele. Mut mä oon mieletön tiededigari. Mä oon pyytänyt Honey Lemonia kehittää kahvan, joka vois muuttaa mut tulta syöksyväksi liskoksi. Mut se kuulemma ei oo tiedettä. No kun se ei oo. Just, eli se kutistussäde, mitä mä pyysin wasabilta, ei myöskään oo tiedettä. Vai kuinka? Ei oo. Just. No mites ois näkymätön voileipä? Hiro! Mä vetäisin voileipää ja jengi kattois mua kuin jotain sekopäätä. Anna olla.